Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Nyt oli tylytemppu Mauri Pekkariselta. Lex Malmin kansalaisaloitteen 56 000 allekirjoittajan yli käveltiin. Ensimmäinen varapuhemies esti äänestyksen kansalaisaloitteesta kyseenalaisin keinoin. Lex Malmi, kansalaisaloite Lex Malmin tarkoituksena on säilyttää Helsinki-Malmi lento, lento, lentopaikka ilmailukäytössä, kehittää lentopaikan ohistoimintaa ja säilyttää lentopaikan kulttuuriympäristöarvot. Helsingin kaupunki taas haluaisi kaas, kaavoittaa alueen asunnoille. Kansalaisaloite sai vaadittu tukea ja keräsi 56 000 allekirjoittajaa. Viime vuoden lokakuussa perustusvaliokunta antoi alo, aloitteesta lausunnon erityisesti kunnallisen itsehallinnon ja omaisuuden suojan näkökulmasta. Perustus, perustuslakivaliokunta ei pitänyt kansalaisaloitetta perustuslain vastaisena ja esitti päätös, päätösesityksessään, että lakiehdotus voidaan käsitellä tavallisin lain säätämisjärjestyksessä, jos vain valiokunnan esittämät Valtiosääntöoikeudelliset huomiot otetaan tietyissä ongelmakohdissa asianmukaisesti huomioon. Ongelmakohdat olivat pääasiassa lainsäädäntö lainsäädäntöteknisiä. Liikenne- ja viestintävaliokunta ehdotti puolestaan kansalaisaloitetta hylättäväksi, mutta edellyttäisi eduskunnalta lausumaa, jonka mukaan valtioneuvosto ryhtyi toimenpiteisiin korvaavien lentokointatoimintojen turvaamiseksi. Eduskunta käsitteli tällä asia tällä viikolla. Perussuomalaisten kansanedustaja Mika Raatikainen teki kansa kansanedustaja Leina Meren kannattamana esityksen, että Lex Malvin kansalaisaloite toimisi päätöksenteon pohjana. Näin kansalaisaloitteen hyväksyminen tai hylkääminen tulisi normaalisti eduskunnan äänestykseen. Pekkaroinen uusi ulottuvuus, mutta nyt tapahtuu jotain kummallista. Annetaan täysistunnon pöytäkirjan kertoa, mitä eduskunnan ensimmäinen varapuhemies keskusta Mauri Pekkarinen teki. Katson, että lakiehdotus on sisällöltään perustuslain vastainen, joten perustuslain 42 Toisen momentin ojalla en voi esitellä käsittelyn pohjaa koskevaa Mika Raatikaisen ehdotusta äänestettäväksi. Eduskunta yhtyi valiokunnan ehdotukseen, ehdotukseen kansallisaloitteen KAA 1.2017 VP sisältyvän lakierotuksen hylkäämisestä. Lakierotuksen ensimmäinen käsittely päättyi. Menettely on todella erikoinen ja yllättävä. Niin kummallinen, että lähes kaikki suuret mediat vaikeuttivat aloitteen saaman äkillisen käänteen perusteista. Katsotaan, mitä perustuslain kyseinen kohta sanoo. Puhemies ei saa kieltäytyä ottamasta asiaa käsittelyyn eikä tehtyä ehdotusta äänestykseen, ellei hän katso sen olevan vastoin perustuslakia. muuta lakia tai eduskunnan ja te jo tekemää päätöstä. Puhemiehen tulee tällöin ilmoittaa kieltäytymisen syyt, jos eduskunta ei tyydy puhemiehen menettelyyn, asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan, joka tulee viipymättä ratkaista, onko puhemies menetellyt oikein. Hetkinen, Perustuslakivaliokunta on jo antanut aloitteesta lausunnon ja nimenomaan todennut, että Lex Malmi ei ole peruslain vastainen. Ongelmia ja viilataan toki olisi. Ongelmia ja viilattavaa toki olisi, mutta missä hallituksen lakiesityksessä ei korjattavaa olisi ilmennyt. Kävelykö Mauri Pekkanen tyrysty sekä perustuslain että kansalaisaloitteen 56 000 on allekirjoittanut yli? No siltä se ainakin mun mielestä näyttää. On vaikea kuvitella, että keskustakonkari kuitenkaan toimisi puolueen tietämättä ilmailua pääministeri Juha Sipilä vakuutti vielä vuosi sitten, että tämä hallitus on valmis pelastamaan Malmin lentokentän. Ehkä äänestyksen esittämisellä yritetään pelastaa puoluejohtaja epämääräisiltä lupauksilta. On kansan mielipiteellä merkitystä? Perussuomalaiset edustajat olivat pettyneitä. Heidän mielestään Malmin lentokentän toiminnan jatkuvuus ei, ole vai, ei ollut vain kunnallinen asia, vaan tärkeä koko valtakunnan huoltovarmuuden ja liikennöinnin kannalta. Pidän puhemiehen päätöstä ja varsin outona, mutta en ole yllättynyt. Onhan kyse perussuomalaisille tärkeästä asiasta, mikä Raatikainen kuittaa päivänlehdelle. <coughs> ja on kuntien asioista ennenkin säädetty valtiojohdossa. Raatikainen muistuttaa Suomen uutisissa. Reilu, reilu kymmenen vuotta sitten valtioneuvosto päätti, että Helsinki saa lohkaista ison palan siposta väestönkasvun johdosta. Palla tulee alueelle ei ole saatu kuitenkaan mitään aikaiseksi. Perussuomalaiset katsovat tiedon puhemiehen päätöksestä saatuaan, että ovat tehneet parhaansa asian saattamiseksi äänestykseen, mutta eivät riitauta asiaa vietäväksi perustuslakivaliokunnan puhemiehen toiminnan arvioimiseksi. Leena Meri puolestaan kommentoi. Meri itse istuu perustuslakivaliokunnassa ja, ja muistuttaa, että valiokunta näki aloitteessa ongelmia. Yllättävän sovinnollisena hän toteaa myös, että puhemies on tämän lisäksi arvioinut asiaa perustuslaissa hänelle suojelun valtuuksin. Mä oon kyllä eri mieltä tuossa asiassa, Merinkaan. Tästä asiasta voidaan ehdottomasti olla eri mieltä, sillä perustuslaki ei saa puhemiehen hylkävän asioita vain siksi, että niissä on ongelmia. Laki vääti aloitteessa olevan selkeän perustuslain vastaisuuden, jota nyt ei leksimalmissa ole esitetty. Leksimalmissa ole esitetty. Mari Pekkarinen on julkisesti suhtautunut vastahakoisesti aikaa vieviin kansalaisaloitteisiin. Kyse on kuitenkin suomalaisesta demokratiasta, jonka vähimmäisvaatimus on, että asioista voidaan edes äänestää. Nyt Lex Malmi, mutta minkä kansalaisaloitteen 10 000 allekirjoittajan mielipiteillä ei ole merkitystä huomenna. Siinä on hyvä kysymys. Ja mun omat mielipiteet tähän asiaan on se, että eikö Suomi pitänyt olla demokraattinen kun maa? Täällä äänestetään asioista, miten ne halutaan edetä, miten ne halutaan toimivaksi ja ienneet ienneet. Mutta näyttää nyt siltä, että 56 000 suomalaisen tai allekirjoittajan ääni ei merkitse enää mitään Suomessa. Ja tämä alkaa olla aika huolestuttavaa. Sipilä ja Mauri Pekkarinen, pukumiehiä molemmat, mitte palkka on ihan järkyttävä. Ja silti ne pelaa vaan Suomen asioita, että ne pelaa vaan omaa pussiin rahaa enemmän koko ajan. Se on mun mielipide. Kertokaa omat kommenteissa.